Kuinka se on? Minä en koskaan osaisi tanssia noin. Niin, näettehän sen. Olen liian hetkuli. Jo poikasena oon mä ollut suuri kokoinen. Mut silloin jo mä tahtoin olla tanssitaitoinen. Mutta kurpit saan niin tanakkaan, vain pilkka naurut kaikui. Kun mä tanssin, niin sehän todettiin, että heikosti vain hetkuin. Vain tanssimaan mä tahdon oi, jos saisin vaan sen tuntemuksen, mut kun en voi, tanssisin vaan. Mihin me